No niin, tervetuloa Neuvottelija-kanavalle ja vieraana on Ville Tolvanen Piemonten kautta Slashiin tänne Neuvottelijastudiolle. Ja täytyy pikku yksityiskohtana sanoa, että kun mä olin vasta tulossa tuonne Apollo-yökerhon niin singabileisiin, niin jätkä oli jo lähtemässä, että mitä on tapahtunut turnauskestävyydellä. Näin pääsi käymään, pitkä viikko. Kiitos kutsusta, mahtavaa olla jälleen täällä. Joo, ja sun alkuperäinen meriitti oli tämmöinen digitalist-liikkeen rakentaminen, jossa siis jälleen kerran kaikki muuttui. ATK:n puolella varsinkin, ja voidaan sitä miettiä, että onko tekoäly sitten vähän tämmöinen digitalist-liike. Ja sitten mulla on myös Timo Savolainen ja moninkertainen kirjailija. Täältä löytyy tekoälyn kilpailuetua kirja. Ja sitten tutustuttiin tuolla Mikko Alasaarelan Agentix Finlandissa, jossa sä olit sitten puhujanakin siinä kakkosseminaarissa. Mä missasin kolmosseminaarin, päästään kohta siihen, minä olin Googlen DeepMind Launchpartissa eksklusiivisessa seurassa juomassa samppania siellä, niin se kolmonen jää väliin, mutta jos pystyisit antaa päivityksiä, että mitä siellä Agentix kolmosessa juonettiin tekoälyn saralla. Mutta kummastako aloitetaan? Olisiko se nyt sitten vanhempana herrasmiehenä Ville pääsee muistelemaan tätä digitalistia? On se hirveetä, kun on päässyt tähän setämies-sarjaan. Mä oon kuitenkin vanhin ukko meistä. Nuori haastaja on tullut tien päähän. Mä itse asiassa aloitan vähän vielä kauempaa, eli 25 vuoden päästä dotcom-boomista. Tulevaisuus soittaa. Tulevaisuus soittaa, muista suuntanumero. Eli ensimmäinen teknologiabuumihan on ollut keskeltä lähtien, mutta ensimmäinen meidän sukupuolelta iän teknologiabuumi oli 1900-luvun lopussa, jolloin oli nämä 3G-lisenssit ja dotcomit yrityksenä, joilla ei ollut ollenkaan liikevaihtoa, mutta valtava valuaatio. Ja 99 oli semmoinen kuuma vuosi, jolloin pörssikurssit nousi ja kaikki yritykset, jotka palkkasivat ihmisiä, saivat valtavan valuaation mä olin silloin radiolinjalla VAP-palveluja vastaavana päällikkönä nuorena miehenä ja tehtiin IOBox ja erilaisia firmoja. Siihen aikaan radiolinjan suosituin tekstiviestipalvelu oli Noppa. Eli kun heitit sanan Noppa tekstiviestillä, niin sitten tuli joku numero 1-6 ja sitä käytettiin oikein paljon. Sitten kun tuli tämä dotcom-kupla puhkesi ja Nasdaq taisi tippua 89% jotain tällaista, ja mä ajateltiin, että onneksi on tämä mobiili-internet, eli tämä kännyköihin liittyvä value-added services-palvelut ei kaadu mihinkään. No, päästiin vuoteen 2023, niin oli aikamoinen internet-talvi Suomessa, ja suomalaiset suurin piirtein halusi luopua koko internetistä. Se on mielenkiintoista, ja se syy, miksi kerron tämän, on se, että nyt tässä vuodessa 2025 lopussa, ollaan siis marraskuussa, on hyviä samoja piirteitä kuin vuodessa 1999. Sitä selitetään toisenlaiseksi, eli nyt kerrotaan, että hei, näillä firmoilla on valtavat liikevaihdot, ja tämä on niin kannattavaa bisnestä, ja tällä on tulevaisuus, mutta tässä on täsmälleen samanlainen euforia, yliinnostus, keskittyminen tiettyihin osakkeisiin pörsseissä, ja sitten tämmöiset hämärät ja erikoiset yrityskaupat. Muistutan vuodelta 1999, kun Time Warner AOL, internetoperaattori, lankaoperaattori, osti käteisellä Time Warner, joka oli yli 100 vuotta vanha iso Hollywood-yritys ja kustantaja. Eli teknologiassahan on tämmöisiä vaiheita, että meillä on tapana niin kuin ylireagoida ja ylikuvitella maailmanmuutos, keksitään höyrykoiden uudestaan, ja sitten vähän niin kuin alireagoida, ja pitkällä aikavälillä, nythän voidaan sanoa, että kaikki dotcom-boomin profetiat on itse asiassa tapahtunut. Kaikki, mitä silloin pystyttiin tekemään. No siitä pikakelaus vuoteen 2012 Suomessa oli valtava, masentava, vähän tämmöinen tämänhetkisen oloinen tunnelma, apatia. Suomi ei päässyt finanssikriisistä ylös, ja mä luin silloin Fast-kampanjaa ja Wired-lehteä, jossa puhuttiin e-commerceista ja tavaratalojen kuolemista ja tällaista niin rakenteellisesta muutoksesta. Uberit muut aloitti, ja mä sitten etin yhden Oxfordin proffan tai niin kuin esityksestä, luentomateriaalista, jotenkin verkosta löysi, tässä oli SlideShare-palvelu, jossa oli kalvoja, ja kaivoin sieltä sellaisen sanan kuin digitalist. Että digitalisti siinä materiaalissa on henkilö,
joka suhtautuu positiivisesti teknologian mahdollisuuksiin ja edistää sen hyödyntämistä. Ja siitä syntyi sitten tämmöinen Digitalis-verkosto, Digitalistit, jossa järjestettiin erilaisia tapahtumia, juttuja ja muuta. Ja meillä oli siinä sellainen vastavoima, joka oli tietenkin Apple-tarinasta tuttu, koska Applen kehittäjät oli underdogseja ja on tämä Apple PC, vanha vastakkainasettelu. Eli meillä oli niin kuin Digitalis vastaan analogistit, missä Timokin oli nuorena miehenä räyhäkkäänä mukana. Ja silloin siis edistettiin digitalisaatiota tämmöisten niin kuin keissien ja esimerkkien ja kansainvälisen puhujien kautta. Ja siinä ei ollut tämmöistä arvostuskuplaa, vaan siinä oli tietyllä tavalla, että Suomi oli aika hidas adoptoimaan. Ja mä muistan, kun mä aloitin Digitalistin, Suomessa puhuttiin, että ei verkossa voi myydä kenkiä, kun ei niitä voi sovittaa. Ja keskusliikkeet sanoi ihan oikeasti, että ei me tehdä verkkokauppaa, kun sitten ihmiset palauttaa niitä ja muuta, tulkaa tänne Pukimoon. Ja aika paljon sitten 10 vuodessa tapahtunut eteenpäin. Mutta nyt saattaa olla, että AI on ihan mahtava juttu, varsinkin käyttäjälle, mutta voi olla, että meillä on tämmöinen kupla tässä, joka jonain päivänä puhkeaa. Mä sanon muutamassa paikassa, että tammikuu 2026 alkaa niin kuin rantapileillä Tulivuorisaarella. Hei, mutta come on, joo, mutta pieni reflekti ennen kuin heitän Timolle toivottavasti optimistisen soihdun, niin 99, niin alaiseni ja ystäväni Henry Eilert lähti IO-boksiin ja sitten onnistui myymään. Sen jälkeen. Ei, todella asuu Suomessa vielä ruotsalainen kaveri, tosi mainio enkelisijoittaja ja muuta, mutta Henry, niin sitten IO-boksi myytiin siis Telefonikalle, eli siis samanlaiselle niin kuin ranskalaiselle, espanjalaiselle puhelinjätille niin kuin messevällä summalla, ja Henry sitten siellä sitten lusi Madridissa muutaman vuoden ja tuskin kärsi liikaa, mutta sitten rahat taskussa pääsi palaamaan siis ruotsalaisena lontoolaisena ihmisten pankkirina parantamaan Suomen niin tekkiskenejä ja tehnyt ihan merkittäviä sijoituksia tässä. Eli nämä parjaamasi teknoyrityskaupat, niin ehkä Telefonikan teki pientä tappioa tässä ja ajatusvirhettä, mutta meille, suomalaisille se oli jonkinlainen kuitenkin blessing, että sieltä... Sonera Z ja Sonera Plaza, maailmanvallatusta, valtavia investointeja, miljardikauppoja. Niin, Tuomioja olisi voinut kyllä olla blokkaamatta sen Soneran myynnin sinne Telefonikalle, niin sitten me oltaisiin maksettu kaikki valtiovelat sillä pois, mutta nämä vasemmistopoliitikot ei oikein nyt osaa. No joo, tämmöinen sivuhuone, mutta nyt päästään Timo suuhun, eli sä nyt kuulit, että veden paisumus tulee ja sitten uusi nousu, niin mitäs mieltä sä olit tästä? No mähän toin tuon lainelaudan sitten. Aivan siellä. Niinku, mä en tiedä, mistä ne pyyhkeet ja uikkarit on. Se ei tainnut olla tuossa speksissä, mutta mä tain tämän niinku yllätyksenä, että hei yllätys, että vedenpaisumus on tulossa, että tämä on vähän niin kuin uskon kysymys. Että se mitä Ville silloin pisti liikkeelle, ja kiitos vaan siitä, silloin me tehtiin sissimarkkinointikampanja, toin ton ensimmäisen kirjankin tuonne Samin pöydälle. On muuten upea väri siis, digimuutos, te olitte aikaan edellä. Ja todellakin, ja tämä on tavallaan niin kuin, että nyt tulee iso paha D, ja se ei ollut Danny, ja vaan tämä nimenomaan digitalisaatio tuli silloin aikanaan, mutta sitten jos vielä menee toihan mun lapsuudesta toi viinipunainen lankapuhelin. Joo, mulla oli samanlainen, tai siis anteeksi perheellä oli saman värinen, että täällä tulevaisuus soittaa yhä. Niin, ja tämähän on niin kuin, että just hyvin sanoit Sami, että niin kuin, miten nämä nuoret, että tietääkö ne edes, miten tätä käytetään, tätä numerovalitsinta. Ja se ei ole edes vitsi, vaan se on niin kuin oikeasti totta. Että jos täällä on nyt niin kuin kuulijoita ja katselijoita, niin näinhän se menee, että sieltä pitää se niin kuin numero ottaa ja sitten se oli se aika, kun mä olin lapsuudessa, ja sitten kun se laitettiin se halo, ja kun toi puhelin soi, ei tiennyt yhtään, että kuka soitti, niin siellä vasta Savolaisella. Cold call. Savolaisella, ja just sitten tämä kysymys tästä, että mitä sitten kun modeemit tuli? Mä oon siis sitä sukupolvea, että mä muistan sen, kun meillä oli lankapuhelin, tuli eka PC, ja sitten ja sitten ties, että okay, nyt täytyy joku linja laittaa kiinni, kun oli vain yksi lankalinja, ja niin edelleen, mutta pikakelataan tavallaan niin kuin tätä kuvaa eteenpäin, ja mä oon
mä aina sanon tämän, että mä oon siis Säynätsalon saarelta kotoisin, ja siksi tämä laidelauta on tosi tärkeä elementti kaiken kaikkiaan, että siis Säykin tuntee monet siitä, että siellä on Alvar Aallon kunnantalo, ja sinnehän niin kuin tullaan ympäri Aasiaa katsomaan sitä, koska se on niin kuin valtava hieno niin kuin rakennelma kaiken kaikkiaan, mutta sitten miten tämä liittyy niin kuin tähän koko digitalisaatioon, niin mun lapsuudessa, tämä on siis 5000 ihmisen yhteisö, 16 kilometriä Jyväskylän keskustasta, niin siellä saarella oli 3 kauppaa, 2 pankkia, posti, terveysasema ja tehdas. Tehtaalle tuotiin Päijänettä pitkin, uitettiin tukkeja. Sitten siellä tuli kiskoja pitkin myös tukkeja, poikaset hyppi siellä niinku tukkipinojen päällä. Ja nyt pikakelataan tämä 40 vuotta sitten, käytiin omien lapsien kanssa siellä syyslomalla. Mitä siellä oli jäljellä? Just oli laitettu terveyskeskukselle luukku kiinni ja lappu, että palvelut löytyy nyt sitten Keski-Suomen sairaalasta 16 kilsaa. Ja jäljellä oli 1 kauppa ja tämä kunnantalo. Että tämä luova tuho tässä on, tästähän tuli Nobeli tänä vuonna, eli jos katsotaan taloushistoriaa, niin luova tuho tulee, se on näitä teknologia-aaltoja, lähdetäänkö me sieltä surffaa vai otetaanko me sitten se lankapuhelin käteen ja toivotaan parasta? Joo, eli nyt sitten tämä Agent X Network, niin se on aika massiivinen aalto, siis mun mielestä hyvin samaa kuin tässä Ville Tolvasen digitaalisessa liikkeessä, joka muuten siis sivuhuomiona, niin Villehän idean on neuvottelijat yhteisön, eli Stockmannin kahvilassa, niin legendaarinen tapaaminen, niin Ville taisi sanoa sillä lailla suunnilleen, että pöllit tästä, että kopioi tämä omistajat yhteisö, ja mäpä tein tästä ideasta. Hyvää työtä, ja minusta kaikkien pitäisi tehdä jonkunlainen alusta tai ekosysteemi. Itse asiassa nyt törmäsin juuri monessakin yhteydessä ekosysteemiajattelusta, puhuttiin hirveästi 10 vuotta sitten. Se on vähän niin kuin unohtunut, että verkkohan alun perin yhdisti siis tietokoneita, että linkitetään tietokoneen yliopiston välillä, mutta sehän on verkostojen verkko. Ja siinä mielessä, että sä ikään kuin levittäydyt, niin kuin sä teet monikanavaisesti ääneen, YouTubeen, Facebook-ryhmään, yhteisöön, sun vieraat tuoda sanaa, niin se on niin kuin ikään kuin tämmöisen digitaalisen aikakauden tapa jakaa tietoa ja levittää tietoa. Joo, ja Agent X Finlandin siellä on semmoinen massiivinen WhatsApp-keskusteluryhmien saari, jossa mä oon aika aktiivinen, ja koska minä olen myös koodaaja, ja minä olen myös sillä koodausagentit-ryhmässä aktiivinen, niin eli mä oon löytänyt itsestäni tämmöisen vibe-koodaajan, joka ja sun edellinen jakso kannattaa kuunnella, mutta mä kuuntelin sen, se oli hyvä jakso siitä vibe-koodaimesta, mutta tässä kohtaa voisinkin kysyä teiltä, koska säkin puhut näistä yhteisöistä, jotka on tärkeitä aikakaudella ja aika isojakin, siis tuhansia ihmisiä mukana, niin niillä on niin kuin oma roolinsa ikään kuin, me sanottiin aina sharing is caring, eli jakaminen välittämistä tiedonjakajana, mutta, ja sillä tavalla edistää niin kuin yhteisöistä asioita, mutta minua kiinnostaa tähän AI-keskustelun pohjaksi, että miten te käytätte AIta, mitä se teille merkitsee? Joo, siis tekoälylanit, eli sedät tai tädit istuvat vierekkäin ja jakavat läppärin kautta, että minä teen näin, mitä sinä teet. Tämä on mun primäärinen tapa oppia. Niin sä käytät oppimiseen ja sä oot nyt valinnut koodauksen, käytätkö johonkin muuhun sijoittamiseen tai pankkirihommiin? No mulla on tämä agenttinen lähtökulma, joka sieltä Agent X Finlandiin on tullut, eli esimerkiksi niin selaimet ovat minulla agenttisia ohjausvälineitä enemmän kuin tämmöisiä Google-browsereita, joista päästään johonkin kotisivuun. Eli ne suorittavat aktiivista käyttöliittymä accessia erinäisiin datalähteisiin ja sitten ajavat huonoja käyttöliittymiä. Se on niin kuin tosi yleistä. Eli mulle siis tämä niin kuin ennen näillä modemeilla puhelimilla soitettiin sitten jonnekin Napsteriin tai verkkoselaimille, niin tavallaan tämä verkkoselain kokemus on muuttunut agenttiseksi mulla, eli mä käytän sitä sellainen niin annan työn ohjeita sille selaimen tekoälylle. Vuoropuheluna. Selain internet oli vielä tällaista hiirellä kliksottelua selailuista, ja sehän oli itse asiassa, hiirihän on täysin keinotekoinen keksintö, eli ihminen ei viidakossa tai luonnossa missään pöydällä siirrä tämmöistä palloesinettä, ja sen takia sen adaptoiminen oli vaikeampaa, mutta nythän sä voit puhua, tai se on niin vuorovaikuttaa, se on dialogia. Mitäs Timo, sun AI? Niin, no mä ajattelen, että ei olla kaikista aina samaa mieltä, niin nämä on ihan vääriä kysymyksiä. Että tavallaan niin kysytäänkö me, että
käytätkö sä tekoälyä, kun pitäisi kysyä, että etkö sä käytä. Ja mä tiedän, että me ollaan tässä niin kuin edelläkävijöitä, sillä lailla Ville on ollut jo... Ei se ole varmaa. Niin kuin ollut siis silloin jo, ja tämä koko digitaalista liike, ja tämä, mihin Sami viittaa, tämä Agentix-yhteisö, että tavallaan ne, jotka on nähnyt sen, että hei, se tsunami on nyt niin kuin tulossa, se aalto on tuossa horisontissa, se on jo itse asiassa täällä, ja tavallaan tämä, niin kuin vaikka mitä tulee näihin niin kuin agentteihin, niin tämähän on just ihan niin kuin totta. Meidän organisaatiot on rakennettu siihen, ja koko tämä meidän niin kuin tietotyö, että ihmiset istuu toimistolla, tästähän mä en tiedä, mitä Italiassa keskustellaan tästä niin kuin toimistojutusta, mutta meillähän tässä on kova kalapaliikki siitä, että pitääkö tulla toimistolla, ja monennako päivänä tullaan, kun se pointti ei ole se ollenkaan, vaan mitä arvoa me tuotetaan, ja miten me tuotetaan sitä arvoa, ja tämä kysymys, että okei, mihin käytät tekoälyä arvon tuotantoon, kilpailuetuun, ja nämä on niitä niin kuin termejä, kun me puhutaan siitä vaan, että niillä saa kivoja kissavideoita, ja no mennään myöhemmin siihen, mitä Google julkaisi justiinsa uudet Geminit ja muut, niillähän saa vaikka mitä aikaiseksi, ja kuka tahansa voi, niin kuin tämä vibe-koodaus ja just tämä edellinen jakso on hyvä esimerkki siitä, että kuka tahansa teini voi tehdä yhdellä promptilla verkkokaupan itselleen, fiiliskoodata, ja niin kuin Lovablen arvonnousu tässä, siis se on 1 vuotta vanha firma, ja jos se on niin kuin 200 miljoonaa jatkuvalaskutteinen niin kuin palvelu, niin onhan se niin kuin aika huikea. Siellä ei ole kovin paljon niin kuin jengiä töissä, ja tämä kääntää tämän niin kuin aivan niin kuin nurin päin. Puretaan vähän tätä, kun read-only memory, eli ROM-muisti on rajallinen. Tulee niin paljon informaatiota, että yritetään purkaa tätä. Minusta niin sä lähdit hyvin liikkeelle, ja tuossa ollaan monessa samaa... Ville, rammi, se on se. Ai rammi, sori. Rommi on sitten pysyvää. Sori. Ja EPROMi voi polttaa. Voi hitto. Niin rommin kautta. Sami on nyt kunnostautunut. Ja alkoholipitoisiin juomiin ei kannata nyt enää olla. No, mä olin varmaan Lontoossa, kun puhuttiin rommista. No ei, niin, teknologiallahan on taipumus ikään kuin välillä kehittyä valtavan nopeasti, ja välillä tulee semmoisia hitaita jaksoja, että ei oikein tapahdu mitään, mikä tekee sitten esimerkiksi sijoittamista tosi vaikeaa, koska se on vaikea ajoittaa sitä niin kuin time to markettia. Joku viisas joskus sanoi, että jos sijoittaa, niin se teknologian riski kannattaa ottaa, koska maariskeihin, noihin ei pysty vaikuttamaan, mutta se teknologian riskiä voisi mukaan analysoida. Mutta yhtä kaikki, on mun mielestä selvää, että Timo on niin oikeassa, että nyt on tultu, jos oli ATK tai ATK, ICT, digitalisaatio, niin 4. aikakauteen, joka on AI-aikakautta. Ja mä sanon, että miksi se on AI-aikakausi, siksi, että AI dominoi kaikkea kehitystä tästä eteenpäin. Siinä ollaan oikeassa. Ja sitten mä kysyn vaan kaikilta tämän, että mihin sä käytät AI:ta. Sen takia, että mä haluan ymmärtää, miten muut sen hahmottaa ja oppia itse. Mä käytän sitä nimenomaan kanssa oppimisympäristönä, eli oman terveyden kehittämiseen, jalostamiseen. Mä oon syöttänyt sinne terveystiedot ja jutellaan koko ajan syömisestä ja painohallinnasta ja kaikista setämiesaiheista. Sitten mä käytän sitä paljon sijoittamiseen. Mulla on paljon siellä viikkotehtäviä. Esimerkiksi vaikka mä seuraan Novo Nordiskiin, niin se tekee mulle viikkoraportin maanantaiksi. Eilen oli vähän synkkä päivä, pannaan sekin mieleen. Ja sitten tämmöisen niin omaa self-helppiä aika paljon. Siinä se on kova, koska kaikki self-help-kirjat löytyy sieltä Kielmalleesta. Ja mä olen esimerkiksi kysynyt, että hei, mulla on nyt 30-vuotinen uraa, että mitä mun kannattaisi tällä, että lue kaikki Ville Tolvasen julkiset kirjoitukset ja esiintymistä ja anna mulle 5 vaihtoehtoa, mitä mun kannattaisi seuraavaksi. Ja sillä pystyy myös tsekkaamaan kielimallia. Ja muuten tein sen saman testin Gemini 3, ja se on parempi kuin ChatGPT. Se on huomattavasti parempi. Se on niin kuin mahtava uutinen tälle koko ekosysteemille, että se Alphabetin tuote on tosi hyvä, Google. Mutta sitten, jos me mennään siitä, mitä käyttäjä saa lisäarvoa ja miten me sillä leikitään ja etsitään merkittäviä muutoksia tuottavuudessa tai yrityksiä, jotka olisi tehnyt tämmöisiä läpimurtokeissejä, niitä on tosi vähän. Ja se liittyy tähän teknologiaan, että siinä on aina se teiniseksi vaihe, jossa se puhutaan enemmän ja kohkataan niissä yhteisöissä, mutta ne todelliset muutokset on vaatimattomia. No jaa, me ei pystytä julkaisemaan edes, tai me ei pystytä tässä heittelemään isoja keissejä vielä. Tässä tämmöinen niinku American Baseball, niin mä olin tuolla Berkshire Hathawayn vuosikokouksessa. Ja viimeisessä Warren Buffettin merkittävässä se tietysti siellä jatkaa nuori kolli, 62-vuotias toimari siellä tämän 95-vuotiaan Buffettin uraa, mutta toi Berkshire Hathaway sijoitti Googleen, ja minäkin olen siis onnellinen Googlen osakkeen tai Alphabetin osakkeenomistaja, ja minuthan sitten siellä Slashissa kutsuttiin tämmöiseen
Googlen eksklusiivisen allekirjoitin 5 vuoden NDAn, että täytyy nyt vähän varoa sanomisia, mitä mä tästä voin sanoa, mutta... 5 päivää jaksoit. Joo, sieltä voi tulla 5 vuoden NDA. Googlen juristi. Lähinnä se oli siis sitä, että niin kuin 1,5 tuntia ennen globaalia press releasea Gemini 3.0 ne demos sitä meille. Eli mulle tuli se vähän semmoinen self-destructive fiilis siinä, että otan vähän kuvia ja pistän niin kuin someen, että sillä niin kuin olisi tullut sekä Berkshire Hathaway että Googlen juristit sillä niin kuin varmaan aika isoa pamppua päähän, että rikoit sitten embargon, että näitkö mitä kirjoitit tähän paperiin. Mutta olit harvojen valittu joukossa. Ja siellä oli hyvin eksklusiivista menoa, siellä oli semmoinen Biorexin pöydät oli varattu, ja mulla oli vieressä semmoinen niin kuin ruotsalainen venture capital sijoittaja, meillä oli omat samppainit siinä, kun demosivat sitä Gemini 3.0, pahoittelut tästä elitistisestä kuvauksesta, mutta oli vaan niin makeita. Ja sitten ne demos sitä, siinä ensimmäinen oli tämä niinku Lovable Killeri, että se agenttinen yhteisö, jossa se sitten niinku koodasi semmoisen SaaS-purkin siinä sitten meille, joka juuri teki tämmöistä niinku Journey ja Rule of 40-analyysiä sitten niinku firman luvuille siinä. Ja sitten semmoinen nyt tuli sitten siinä, ja siinä oli kaikki graafiset liittymät, ja sitten se teki semmoisen 3-ulotteisen pelin siinä sitten kanssa sitten. Ja tällä sitten aloitettiin, ja sitten keskusteltiin, siellä oli noin 10 niin kuin Googlen niitä Deep Mind-yksikön huippututkijoita, ja sitten ne kertoili, kuinka tavallaan tämä agentti koodaus ympäristö sitten, ja tämä Gemini 3.0 LLM-malli sitten toimii ja pesee kaikki, ja meni sekä Humanity's Last Examissa, eli tässä ihmiskunnan viimeisessä älykkyystekstissä meni ykköseksi, ja sitten muissakin testeissä niin kuin pinkan päälle, ja no toki tätä kuvattaessa, niin Anthropicin Claude julkaisi Claude 4.5, että tämä on niin kuin jatkuvaa nousua. Joka myöskin on omiaan murtamaan ne vallihaudat ja perustelemaan se, että yksikään yhtiö ei ole niin arvokas kuin Nvidia on tällä hetkellä tai Palantir. Ja tässä on mun mielestä se valuvika tieto. Mä oon samaa mieltä, että onneksi meillä on surffilauta, aalto tulee. Mahtaanko me kaikki 3 siihen? Mulla on hirveän, melotaan Ruotsiin tai Tallinnaa. Me ollaan hirveän aikaisessa vaiheessa, ja nyt jos mä oon löytänyt 3 aluetta, missä mä uskon, että tulee nopeita läpimurtoja. Ensimmäinen on sijoittaminen, jossa tekoälyn tuottamat analyysit on vaan murhaavan paljon parempia ja nopeampia kuin tämmöinen analoginen analyytikon pankkiprosessi. Koska sä voit päivittäin tai viikoittain pyytää. Sä voit itse asiassa panna mediaseuran päälle, että mistä tästä osakkeessa, kerro kaikki, mitä siitä julkaistaan. Ja toinen on koodaus, mutta niin kuin sunkin upeassa jaksossa taannoin puhuttiin vibe-koodaamista, niin se ei vielä mene tuotantoon. Eli se on kokeiluvaiheessa, demoilussa, ja siinä säästetään aikaa. No sitten tässä on sitten se 3. murros, konsultoinnin uudelleen keksiminen, arviointi, koska nythän me on ollut tässä selain internet, kun sanoo digitalisaatiovaiheessa, tällaisissa isoissa tiemiessä, 100% käyttöasteessa ja valtavassa kustannusmassassa. Ja kun tähän vielä laitetaan joku Yle Areena tai joku verkkokauppa tai muuta, joka on toiminut 20 vuotta, niin sehän on täynnä legacya. Se on niin kuin louhos tietyllä tavalla, kun siellä uusitaan asioita ja äärettömän monimutkaista. Ja siinä, noissa asioissa mä näen, niin kuin, että on tarvetta muutoksille, mutta meidän pitäisi tunnistaa, jos me uskotaan, että aalto tulee, että ICT-konsultilla alkaa todella isot yteet, että se oikeasti alkaa muuttua se ostamisen käytös. Nythän ICT-konsultti on ilmoittautunut AI-yhtiöiksi, eli he ikään kuin asiakkaan puolesta käyttävät höyrykonetta. Eli nämä on niin kuin niitä ongelmia, mitä mä näen, niitä vaikeita asioita, missä ei voi olla muistamatta sitä 99 tietyllä tavalla vibea. Hei, tähän mun on pakko tarttua. Te muistatte vielä Y2K. Kyllä. Joo. Muistatte, ja Jonnet ei taas muista, mutta palautetaan mieleen. Tämä on nimenomaan se aika, oli 98, 99, ja sitten pelättiin sitä, että no niin, ydinvoimalat pysähtyy, pankeista ei saa fyrkkaa, ja tämähän oli siis tekninen ongelma. Sami voi selittää nuorelle kuulle. Joo, näin on siis 1.1.2000, niin nämä bitit eivät enää mahtuneet siihen päivälaskuriin, ja ajateltiin, että se pyöräyttääkin 1.1.1900, ja sitten tapahtuu pahoja asioita, kun aikaluupit menee 100 vuotta niin kuin väärään suuntaan. Just näin, ja käynnistyi valtava projekti
globaali Y2K, jolla kaikki varautui, sen aikaiset koodarit ja kaikki korjasi sen kentän, mihin tämä oli aivan tekninen päivitys. Muutettiin tapa ilmasta aikaa. Mutta nyt me ollaan itse tämmöisessä tilanteessa ja liittyy näihin aaltoihin ja tähän niin kuin vauhtiin, ja kun mietitään höyrykoneita ja kaikkea tätä, mitä on niin kuin tapahtunut, niin Y3K. Ja nyt me ei katsota niin kuin vuoteen 3000, se vaan 2030. Eli nyt me ollaan niin kuin 25 vuoden lopussa, on tasan 3 vuotta siitä, kun GPT julkaistiin pinnan päälle, eli olihan sitä kehitelty edellisiä versioita, mutta ei meistä varmaan kukaan niitä käyttänyt, vaan silloin kun se pintautui markkinoille, ja siitä on nyt niin kuin 3 vuotta. Ja tavallaan kun katsotaan tätä niin kuin pitkää perspektiä, just näitä, niin kuin, muista olet ihan oikeassa Ville siinä, että mitä niin kuin on tapahtunut ja mistä ne läpilyönnyt on, niin tavallaan tässä on, niin kuin, tämä on tullut tosi niin kuin varovaisesti, mutta jos me katsotaan näitä edellisiä aaltoja, niin puhutaan, niin kuin eka ATK-aalto oli siitä tyyliin, kun toi lankapuhelin tuli ja internet niin kuin läpi, niin on niin kuin 30 vuotta. Sitten siitä, että saatiin niin kuin älypuhelimet ja internetit niin edelleen. Mä oon siis diplomi-insinööri omalta koulutukseltani, pahoittelut tästä, mutta et mä lähestyn sitä siitä kulmasta, että tässä tekoälyllä kilpailuetua kirjassa mä kuvaan nämä niin kuin aallot. Et se ensimmäinen aalto, se oli kauhean pitkä ja se oli aika itse asiassa matala. Mutta nyt me ollaan siinä pisteessä, että tämä 4. aalto, se tulee lyhyemmässä ajassa, mutta se vaikuttavuus on paljon korkeampi. Ja mistä tämä Y3K tulee? Yksilöt, yritykset ja yhteiskunta. Että tavallaan se, että se oli niinku tekninen muutos, se edellinen, riitti, että me vaan niinku väännettiin vähän niinku nuppia eri asentoa. Tämä on iso ajattelumallin muutos tällä hetkellä, ja tätä nopeutta, mä sanon lyhyesti Geministä vielä, se oli aivan huikea, mikä siinä tuli, siis muistatte tietokonepelit joskus, missä pääsi joko ajamaan rallia, tai sitten lentää lentokonetta, ja painettiin niistä nuolinäppäimistä, ja sitten sä menit siellä ja pystyit lentämään. Niin tätä demottiin siellä Googlen side-eventissä, missä mä olin kengännauhabudjetilla, en ollut missään eksklusiivisessa. Tästä niin tuli tämmöinen retrobitti. Tämä oli todellakin retrojakso. Niin siis siellä uusin Gemini pystyy tekemään lennosta sen, kun sä painat nappia, että lennä alaspäin sinne luolaan, niin se renderöi sen niin kuin lennosta. Mitä sä teit Pureudutaan taas. Mutta ehkä ennen kuin Ville, niin mä haluan ottaa kopin noista sun 2 aikaisemmasta isosta trendistä, on tämä tavallaan niin kuin, tämä Nvidian takaisinsijoitus luuppi, joka on vähän niin kuin sijoittajien niin kuin, sumutusta. Ja sitten tämä toinen, tämä konsultit. Eli ehkä nyt nopeat reflektion molemmista, eli kun Palantirinkin mainitsin, niin Palantirhan on tietyllä tavalla tämmöinen niin kuin todella deep data konsultointiyhtiö, joka tulee disruptoimaan yrityksiä, mutta sillä että niillä on kaikki maailman data mukaan lukien niin kuin, sotilastiedustelun syvät salaisuudet ja sitten tavallaan sillä PE 3000. Niin, ja tulevat sitten ylivoimaisella datamassalla syleilemään sun bisnesmallisi sitten paremmaksi ja toivottavasti ehkä sitten jättävät sun datan rauhaa eivätkä niin kuin Borg-tyyliin kaappaa sitä sulle ja siitähän on vähän epäilystä, että onko se sitten tämmöinen pahantahtoinen ameenpa, joka sitten nappaa ne tiedot sieltä. Jälkeen, kun se on konsultoinut yrityksiä. Analysoiko se nyt osaketta, vai onko se joku Marvelin no, mutta siis vähän sitä business-malliakin, mutta siis kurssiin se on mennyt, mutta siis pohjimmiltaan se on aika paljon tämmöinen niinku todella deep data, erittäin datamassan niinku todella pätevä konsultointiyhtiö. Nyt se business-malli on ainakin mennyt siihen suuntaan. Kyllä. Siitä tavallaan niin kuin, hardcore niin kuin tiedusteludatasta ja muusta, mitä siellä on ollut. Myöskin sitten kansalaisten valvomiseen ja tämmöiseen kiinalainen. No sitten pääseekö Gofore ikinä tälle tasolle? No ei, mutta se voi päästä siis tähän niin kuin, tavallaan datasyleilyyn mukaan. Eli tavallaan sä oot siis se tavallaan porukka, joka ymmärtää niin kuin dataa ja tekoälyä, leijeriä sen päälle ja kaikkia näitä API-kutsujen päälle paljon ylemeneviä niin kuin model context-protokollia ja niiden kautta luotuja niin kuin rajapintoja ja osaa ne uudistaa tällä tekoäly digitaalisti aallolla sitten asiakkaan lisäarvoeduksi. No ehkä toinen on, onko tästä vielä vai mennäänkö siihen Nvidia-kuvioon? No ehkä tuosta voisi niinku sanoa, että Palantiriltähän puuttuu sitten vielä niin se teollisuus tietyllä tavalla, koska mä en usko, että Palantir palvelee sitten osuuspankkia tai eurooppalaisia yrityksiä, että onko se sitten valtioita, mitä ne on, mutta joka tapauksessa mikä se tulevaisuus on, niin onhan se 3000 vuoden arvostuskerroin absurdi. Niin. Se on Marvel-elokuva, oikeasti. Ja siksi musta on hyvä, että tämä pannaan niinku narulle ja katsotaan nyt. Mä toivon kaikessa skeptisessä, mä oon niinku väärässä, mutta mä pelkään, että tämä on niinku marraskuu 99. Joo, en omista itse Palantiria.
Hei, mä sen verran voisin tuohon ja nimenomaan, että niin mistä se arvo muodostuu ja miten se muodostuu. Ja tavallaan niin kuin, mä taas tälleen niin kuin positiivisella, että saa vähän niin kuin tähän tämmöistä niin kuin rakoa, mä oon siis sun kanssa hyvin samaa mieltä, mutta et se kysymys, että onko tämä kupla, niin se on taas väärä kysymys. Ja siis totta, arvostuksissa varmasti on tämmöistä niin kuin puhallettu ja sijoitettu niin kuin ristiin rastiin ja niin edelleen. Mulla on myös Microsoftin sukat, kun ne täytti justiinsa 50 vuotta, ne jako tällaisia täällä. Ja mehän tiedetään, että ne omistaa... Windows 95 man. Te olette muuten molemmat aika voideltuja. Minä olen myös Microsoftin osakkeenomistaja. No, mä en sanonut sitä, mulla oli vaan sukat, kun tässä on tämmöinen kaunis iloinen hymyilevä. Sami kuitenkin pyysi vähän puhumaan Microsoftista. Niin pointti on kuitenkin siis se, että jos se omistaa vaikka puolet niin kuin OpenAIsta, niin se on ihan niin kuin validia, että mitä niille tapahtuu. Mitä tapahtuu Lehman Brothersiin, mitä tapahtuu se, että jos arvostukset sakkaa. Se on yksi kysymys. Mutta mun mielestä se oikea kysymys on, että mitä tällä teknologialla tehdään. Teknologia, vaikka kaikki firmat menis niin kuin tosta matalaksi, uskotaan, että meillä data- ja algoritmisuvereniteetti täyttyy Suomessa, me saadaan edelleen niitä palveluita ison veden takaa tänne meille, saadaan ne algoritmit, saadaan ne kaikki. Omilla servereillä. Mä täsmälleen me ollaan samaa mieltä. Mutta oota vielä, me ollaan samaa mieltä, mutta se pointti on, että mitä me tehdään, miten me tuotetaan arvoa suomalaisessa yhteiskunnassa tällä teknologialla, mitä meillä on tällä hetkellä olemassa. Ja tähän mä haluan semmoisen niin kuin kulman ja ehkä swingin tavallaan tuoda, että otetaan vaikka tuosta toi työeläkekenttä. Meillä on hyviä yksityisiä työeläkeyhtiöitä ja meillä on kansallisia ja Suomen työeläkkeestä voitaisiin puhua yhtä jos toista. Mutta jos joku tekisi tänä päivänä, päättäisi perustaa uuden työeläkeyhtiön, mitenkä se toimisi? Me puhutaan tämmöistä kuin AI-natiivit yritykset, ja me ollaan tässä nyt, mä niin kuin sanoin Villelle tuossa äsken, että me ollaan nyt perustunut tänne uusi AI-natiivi-yritys. Me halutaan disruptoida tämä konsultointibisnes, koska se on niin kuin valtavassa murroksessa, ja tämä menee niin kuin kaikkien toimialojen läpi. Mutta jos käytetään esimerkkinä tätä työeläkeyhtiötä, jos ne ottaisi kaikki se teknologia, kaikki mitä meillä on saatavilla tällä hetkellä, miten ne tekis sijoitukset? Tekisikö se niitä ihminen? Ei välttämättä. Siellä olisi aika paljon niin kuin automaatiota, tekoäly löytyy jo tämmöisiä niin kuin sijoituspalveluita. Ville sanoi, että Ville käyttää jo, näitä on kaikki niin kuin saatavilla, joku rahaa löytyy. Olisiko siellä ihmisiä käsittelemässä niitä työeläkehakemuksia? Vai perustuisiko se siihen, että siellä olisi joukko agentteja, jotka pystyisivät jo käytännössä tätä tekemään? Ja tästähän se tavallaan niin kuin arvonmuodostus, että okei, montako ihmistä siellä olisi töissä tämmöisessä työeläkeyhtiössä, jotta se voisi disruptoida työeläkealan. Nyt pause. Mahtavaa. Nyt me ollaan ytimessä. Me ollaan aivan ytimessä. Sä sanoit äsken tärkeän asian, eli aikaisemmin tuossa kun käytiin rinkin, niin puhuit tästä nopeasta adoptointiosta. Eli käyttäjät on adoptoinut nyt kielimallien käytön tosi nopeasti. Se on totta. Eli teknologian adoptointi on koko ajan nopeutunut, jos tämä nyt on 4. aalto vaikka tässä keskustelussa. Mä oon samaa mieltä siitä, mutta yksi hitaimpia asioita myös 20 vuoden aikana on ollut sen teknologian monetisointi. Eli sehän on ollut hitaimpia asioita. Me ei oikeastaan nähty niin kuin digitalisaatiossa sitä luopumisprosessia. Eli sä puhut AI-natiivista eläkeyhtiöstä, sillä ei suoraan oikeasti ketään töissä, ehkä joku pääjohtaja ja sen sihteeri, mutta niin eihän meillä ole mitään merkkiä ollut, että eri sektorit nopeasti ja proaktiivisesti hyödyntäisi teknologiaa. Mä annan muutaman esimerkin nyt tekoälystä. Puhuttiin vähän konsulteista, puhuttiin vähän pankkitoimesta, sijoituksista, mutta jos puhuttiin siitä, että asiakkaiden pitäisi ostaa ICT:tä eri tavalla konsultointia, mutta sitten, nythän me voitaisiin istua mehiläisen vastaanotolla keski-ikäisen miehen tarkastuksessa, ja AI voisi kuunnella kaikki, mitä me sanotaan, ja sen jälkeen keskustella lääkärin kanssa siitä, että mikähän sitä Villeä vaivaa, ja mikä sitä saattaa vaivata seuraavaksi. Ja me ei nähdä tämmöistä, me on aika kuullut, että mehiläisen lääkärit tai terveystalossa ottaisi tietyllä tavalla AI-assistentin sinne käyttöön mukaan ja muuttaisi sitä hoitoprosessia tietyllä tavalla, koska tietenkin sitten kuluttaja voisi jatkaa myöskin sen AI:n kanssa. Lääkärit ei luota siihen, ei halua sitä. Opetus. Suhtautuuko meidän opettajat tällä hetkellä positiivisesti ja kannustavasti AI-hyödyntämisen oppimisessa? Veikkaan, että me uskotaan, että vielä vanhat tavat oppia ne oikeat. Ja tämä on itse asiassa ollut, vaikka mä oon digitalisti ja kiitos Timo, kun sanoit kauniisti, että on ollut edelläkävijä, niin tämä on ollut mulle se raskain asia 25 vuotta, että kuinka äärettömän hitaasti se teknologia sitten lopulta tuleekaan sinne arkeen.
Me pidettiin 10 vuotta sitten sähköautoseminaareja, jossa katsottiin Oslon käyriä ja ajateltiin, että tämä tapahtuu tosi nopeasti. Ja onhan sähköautojen osuus uusista rekisteröidyistä autoista aika iso, on se ollut valtava hidas prosessi 10 vuotta. Ja tässä on niin meidän sitten ongelmat tietyllä tavalla, kun me mietitään teknologiaa ja kypsyyttä ja varsinkin sitten niitä arvostustasoja. Mä oon samaa mieltä, että jos sijoittajat vähän menettää rahaa, niin se ei välttämättä ole yhteiskunnallinen ongelma sinänsä. Toki siinä voi mennä jotain muutakin työpaikkoja mukana, mutta meidän pitäisi ymmärtää, että se, että teknologiassa jotain mahdollista, ei ollenkaan vielä tarkoita, että se otetaan nopeasti käyttöön. Joo, täysin näin. Tuohon tekoälyn palvelun muotoiluun, mulla on sananen sanottavaa, mutta otetaan nyt vielä tämä luuppi tästä NVIDIasta, eli tavallaan se nyt on semmoinen niin kuin, alkulähde tässä, se on se kova rauta, ne NVIDIan grafiikkapiirit, jotka pyörittävät näitä tekoälylaskentakapasiteettia niin kuin lähes kaikkialla. Ja NVIDIA markkiarvo nousee 4,000 miljardia, ei riitä. Ja tavallaan, jopa 5. Ja sitten he ovat löytäneet itsestään, että he ovat myös kassakone, ja sitten kun sitä rahaa tulee, niin sitten sitä on lähdetty sijoittamaan ekosysteemikumppaneihin. Ja vanha kun on Nokiakin, omistan myös sitä ihan pikkasen, niin sai pienen pompun siitä, kun NVIDIA jalomielisesti sijoitti miljardin täysin pyyteettömästi Nokiaan. Ja oliko niin, että tuli pieni ilmoitus myöhemmin, että NVIDIA sijoitti miljardin Nokiaan, ja oliko niin, että Nokia sijoittaa 4 miljardia NVIDIaan. Ja nämähän on ollut kaikki tällaisia erikoisia vaihtokauppoja. Ikävä kyllä en muuten omista NVIDIaa. Sijoittamisessa ehkä tärkein perusasia on se, että älä sijoita sellaisen, mikä ymmärrät. Ja jos et sitä ymmärrä, niin pitäisi ehkä pitää rahat pois. Mutta nythän me ollaan semmoisessa tilanteessa, että tämä seitsikko tai nämä arvokkaimmat amerikkalaiset yhtiöt on noin 30-35% Amerikan indeksistä, ja Amerikan indeksi on 65% koko maailmasta. Eli me ollaan siinäkin mielessä lähellä sellaista kuplaa, että voiko nämä olla näin arvokkaita. No nyt sitä selitetään tuolla Twitterissä, missä on pankkien pääanalyytikot, ne kaikki huutaa päämärkänä, että ei ole kupla, koska nämä tekee valtavaa hyvää kassavirtaa, kuten kuvasit. Paitsi se Palantir. Ja no se aloitettiin vähän oudosta päästä. Niin sitten nämä superskaalaajat, eli Meta ja Alphabet ja muut, jotka on pakotettu ostamaan näitä piirejä, poistavat ne aika hitaasti. Eli nyt on tullut tämmöinen ilmiö, että nämä yhtiöt on alkanut, kun on jopa sanottu, että nämä virtapiirit on niin kuin relevantteja noin 2 vuotta, kehitys on niin kovaa, aalto on jopa vähän niin kuin myrskyaalto, niin ne poistaa ne 5 vuodessa. Ja tätä sitten väitetään, että on tämmöinen silmänkääntötemppu, jolla nämä superskaalaajat on saatu erittäin tuottavaksi ja vähän niin kuin piilotettu se valtava tekoälyinvestoinnin koko. Koska sanottiin, että jossain, että tämä yhteenlaskettu poistojen määrä on suurempi kuin näiden vuotuinen tulos, joka aiheuttaa siis sen, että nämä NVIDIan jälkeen seuraavaksi kalleimmat yhtiöt tekisivät 0 tulosta. Ja tässä on semmoinen yksi ongelma, joka liittyy tähän teknologian ison kaaren monetisointiin, ja jonka mä näen niin kuin aika selkeänä ja on todella huolissani siitä, että itse asiassa me nyt käyttäjä hyötyy, blockchain oli hyvin samantyyppinen, käyttäjä hyötyy älyttömästi, Suomessa tehdään asuntokaupat blockchainin päällä, mahtava systeemi, toimii ihan fantastisesti, mutta ei siitä aallosta tullut tuottavuutta, oikeastaan uusia liiketoimintamalleja hirveästi, tuli parempaa ATKta. Niin, ja tämä saattaisi olla, että AI on ensi vaiheessa niin kuin käyttäjien revoluutio. Joo, ja mä jalostan tätä ajatusta, siis mä tykkään tästä ja tavallaan niin kuin puhutaan niistä arvostuksista ja toivottavasti me ei kukaan anneta nyt tässä minkäänlaisia niin kuin sijoitusvinkkejä tai vihjeitä. Olen myynyt kaikki osakkeet. Eikö tämä tällainen, että uudistetaan tätä sanontaa, että jos savolainen tai tekoäly puhuu, niin vastuu on kuulijalla, että nyt jos joku tästä ottaa nyt jonkun vinkistä vaaria ja lähtee sijoittamaan, niin toivottavasti ette soita tohon lankapuhelimeen, että mihin kannattaa niin kuin investoida. Mutta yksi asia, mihin mä sijoittaisin,
olisi se, että ottaa tämän teknologian itse haltuun. Eli mä tartun siihen, mitä sä Ville niin kuin sanoit tuossa, mihin sä Sami käytät tätä, mihin siellä kuuntelijat ja katselijat käyttää, koska ei tätä pysty ymmärtämään. Mä voin tulla tuolla kirjalla lyömään ja lyödä niin kuin Villeä ja Samia ja kaikki ohimoista kuulet, AI, ja homma jatkuu niin kuin ihan samalla tavalla niin kuin ennenkin. Ai se pääsarko on jo. Niin, että niin kuin mikään ei muutu. Se oli mun mielestä, jos ei joku suutu. Tämä oli Ville, kiitos. Sun sloganeita. Onko Tere Sammanlahti pöllinyt sun sokea? En mä tiedä, onko tässä nyt... Mä luulen, että nämä on meemejä, jotka kiertää setämiestä sulla. Mut pointti on tämä, että oikeasti, jos ei itse ota niitä agentteja käyttöön, ei millään pysty niinku hiffaamaan tätä muutosta, ja sitten se, niinku se keskustelu siitä, että onko tämä nyt arvokasta, muuttaako tämä niinku arvoa, niin tavallaan se, että mihin voisi investoida, koska meillä kaikilla, oltiin me nyt Warren Buffetteja tai ihan tavallisia savolaisia, niin meillä on vain 24 tuntia vuorokaudessa aikaa. Ja jos niinku yhden investointivinkin voisi investoida siihen, että sä käytät joka päivä, on se nyt vaikka vartin tai tunnin, riippuu kuinka kovassa uskossa sä oot. Ja se, että mä käytän sitä tähän palatekseni, niin pelkästään ja vain ja ainoastaan. Tekoäly ensin, sitten vasta, jos ei omat taidot siihen taivu. Ja tämä on niinku se tavallaan mindsetti. Täytyy antaa tästä myös Risto Siilasmaalle propsit. Yrittäjäpäivillä oli niinku puhumassa. Häneltä kysyi, mikä vinkki? Käytä tekoälyä. Kysy siltä ihan mitä vaan. Ja tämä on niinku tavallaan, mikä tuolla Agentix-yhteisössä on yhtä lailla, että tavallaan siellä jaetaan avoimesti sitä, että mikä on jo mahdollista. Ja sitten toki siellä on varmaan, niinku, mä en tiedä, onko siellä muuten semmoista kanavaa kuin sijoittaminen ja nämä niinku, että siellä on paljon alakanavia. Perustaa se semmoisena isäaurinkoisena. Niin, siellä se voi tehdä myös neuvottelijakanavalle. Siellä on teknologiat, siellä on tämä sun mainitsema koulutus. Mä kirjoitin keväällä tämän white paperin tekoäly 2030 siihen, koska meillä on niinku, meillä on kaikki, meillä on meillä on sosiaali- ja terveysdata, meillä on isot hyvinvointialueet. Toi mitä me tehdään? Kova. Toi on niin todella hyvä. Mä tykkään tosta ja tosta me ollaan niin todella paljon samaa mieltä, että nyt jos AI:ta pitää johonkin hyödyntää, niin luo se super me, niin kuin itsestäsi tämmöinen oppiva versio, eli ihan sama harrastako kissoja tai metsästys tai muuta, niin ryhdy tekoälyn avulla sparraamaan omaa harrastustasi. Se on niin kuin todella hyvä idea, ja itse asiassa mä mietin, että pitäisikö itse asiassa tehdä tämmöinen Super Me-yhteisö, joka vaan ikään kuin jakaisi vähän niin kuin, tiedätkö ne perhekortit, pelikortit oli aikaan, ne hullukuriset perheet, niin sitä, että mitä minä teen AI:lla, koska meidän pitäisi tartuttaa se tämmöisiin opettajiin ja juristeihin ja insinööreihin ja lääkäreihin, ja saada ihmiset oppimaan, koska sit voisi alkaa oikeasti jotain tapahtumaan. Mä tykkään tuosta tosi paljon, todella paljon. Joo, ja sitten ihan suoraan vaan vetää. Mulla on tässä TET-harjoittelussa Oliver Palmuni, josta kun tulitte tänne, niin keskeytitte mun Lavapolo-harjoituksessa. Mä rupesin sanomaan, että koodataanpas mulle tämmöinen appi, jossa mä voin tehdä tätä task managementtia, eli tavallaan mulla on niinku tämmöinen monipaikkaisuushaaste, että mulla on investointipankkihommia, Translink Corporate Financeissa, hallitushommia tuolla Fredman Capitalin, Corona Investin Fairman Groupissa, sitten mulla on tämä neuvottelija-imperiumi, ja sitten pitää vielä omia sijoituksia ja perhejuttuja ja muita hommattaa, niin tämä monipaikkaisuus ei ole olemassa vielä niin kuin yhdeltäkään näistä organisaatioista appia, niin mä ajattelin, että mäpä teen semmoisen itse. Ja tässä näin, niin se on niin kuin yksi semmoinen, että sä voit tämmöisiä niin kuin hyvin uniikkeja käyttötarpeita varten tehdä oman appin. Ja hyödyntää sen datan, mikä sulla on, ja laittaa sen siihen. Mutta nämä AI-litani, että kun toi tekeminen on vähän tuommoista pseudotekemistä, mutta se on oikea suunta, koska sähän opit siitä, että mikä toimii sulle ja mikä toimii tekoälyllä hyvin. Ja sitten sä opit tekoälystä, eli sä ymmärrät niitä mahdollisuuksia. Mutta sitten kun me sanotaan, että nyt voi koodata tai nyt voi niinku tehdä kuvia tai esityksiä tai presentaatioita ja muuta, niin mä oon niinku miettinyt sitä tuottavuutta ja työn luonnetta. Kun suurin osa työstä, jos unohdetaan niinku ojankaivua ja fyysiset työt ja terveystyö, mikä kaikki on niinku ihmistyötä ja tärkeää, mutta aika paljon tietotyöstä on mennyt tämmöiseksi niin projektien johtamiseksi tai projekteihin osallistumisessa. Eli ei yhtiöissä tehdä valtavia määriä esityksiä tai animaatioita tai kuvia tai presentaatioita. Mä tiedän paljon isoja firmoja, jotka tekee yhden presentaation vuodessa, ja se niin kuin riittää, että se on se vuosisuunnitelma. Eli me
niin kuin se, mitkä ne kyvykkyydet tai mahdollisuudet tuntuvat nyt olemaan, ei ratkaise tätä tuottavuuskysymystä, eikä tietyllä tavalla luo mitään uutta. Mutta mä vielä sanon loppuun, näin kiihkeänä, että on hyvä, kun tämä menee kiihkeäksi. Samilla on niin kuin oikea ote, ja mulla on vähän samanlainen, että niin kuin 4 horisonttia, jossa hyödynnän tekoälyä, josta opin, ja siitä mulla tuli se Super Me-ajatus tietyllä, että luon itse asiassa niin fiksumman version itsestäni. Tai rajapinnan maailmaa ehkä paremmin. Ja rajapinnan maailmaa, joo, voi käyttää monta termiä, mutta tavoite on sitten, kun AI kehittyy ja työkalut, alustat kehittyy, verrata ehkä niitä imperiumia toisiinsa, ja sitä kautta ehkä synnyttää jotain uutta. Ehkä sä voit koodata öisin. Ja tämähän on niinku se uuden arvon luominen. Nyt mä kanssa tuossa heitin alkuun ja aikaisemmin, että vertaillaanko vähän niin kuin Suomi, Italia, että isänmaa, ja Ville on siellä jo asunut pitempään ja pendeloinut tänne ehkä. En tiedä minkälaisella. Sanon tuon nopeasti. Mä tein 600 keynotea digitalisaatiosta. Mä aina sanoin, että tämä homma päätyy laiturin nokkaan, niin pakkohan mulle lähteä. Mahtavaa. Mutta se tavallaan, niin kuin, että mistä nyt me ollaan niin kuin Suomessa huolissa. Mistä me saadaan sitä uudistumista ja sitä intoa ja tavallaan ne vaaleanpunaiset lasit päähän, että hei, me voidaan tällä tuoda arvoa. Niin nyt se haaste on ollut, ja mä oon siis täysin samaa mieltä, tämä tekoälytransformaatio, mitä pitää johtaa, tätä ei voi ulkoistaa, että me toimitaan, me ollaan AI-natiivi konsultointiyritys, ja me aiotaan disruptoida konsultointimarkkinaa. Ja se pointti, että meitä on 5 ihmistä, ja me aiotaan niin kuin 3x hakea. Eli niin kuin 3-kertaista vaikuttavuutta 15 ihmisen niin kuin verran. Ja miten me tehdään? Me otetaan niin kuin se tekoäly käyttöön niin pitkälle, kuin pystytään. Meillä on muun muassa Pera, ja sen sijaan, että hän olisi vaan niin kuin tämmöinen passiivinen niin kuin kuuntelija, joka litteroi meidän kokoukset. Meillä on niin hyvin organisoitu tämä toiminta, että me ei keskustella siitä, että onko meillä niin kuin toimistoa, että meillä on yksi meidän jäsenistä on Keski-Suomessa, 1 Itä-Suomessa ja pääkaupunkiseudulla 3 ihmistä, niin eihän me tarvita toimistoa. Tämä on tätä niin kuin aikakautta myös, että missä me eletään. Mutta tämäkin on hyviä lähtöjä. Mä on pakko kehua tätä, koska nyt jos me halutaan muuttaa sitä establishmenttia, me tarvitaan tämmöisiä vallankumouksellisia. Niin. Ja me tarvitaan niin kuin, yhtiöitä, jotka sanoo, että me ollaan niin kuin anti-rovio tai anti tämä, ja me tehdään tämä eri tavalla, koska se kehittää myös niitä yhteyttä, ne joutuu miettimään sitä asioita, ja ennen kaikkea asiakkaat kuuntelee. Joo, ja tähän tarvitaan ihmisiä. Meidän pitää kädestä kiinni niitä, niin kuin kiitos Ville ja Sami viette tätä viestiä, niin oikeasti sieltä niin kuin johtoryhmätasolta niin kuin kädestä kiinni, ja viedään se tästä. Niin kuin voidaanko me Samin kanssa laittaa CVt sulle? Joo, tuonne surfilauvalle viedään kaikki teidät, ja jos ei muuta, niin käydään triplas koittaa sitä sisäaaltoa, en tiedä, oletteko sitä koittanut, mutta siis se pointti on, että esimerkiksi meillä siis tähän on niin kuin mitä kaikki on tehnyt 3 vuotta, litteroinut kokouksia. En tiedä, kuunteleeko meitä nyt täällä joku tekoäly tai muuta. Kyllähän kaikki litteroi kokouksia. Niin. Ja sehän on siis... Tuottaako se arvoa? Ei. Niin. Se on passiivista työkalun käyttöä, kun tämä pitäisi kääntää tämä mindsetti toisinpäin, että meillä esiteltiin pari viikkoa sitten meidän johtoryhmässä Pera. Joo. Se on niin kuin aktiivinen. Jossain vaiheessa, kun tästä tuli tämmöinen ATK-historia-luentosarja, niin jossain vaiheessa puhuttiin sitten digiloikasta. Muistatte, kaikki muistetaan. Se oli vähän tiedon valtatien jälkeen tuli digiloikka. Niin, niin se ärsytti mua ihan suunnattomasti, mikä mä kuulin tässä jutussa, että se kehitys ei valitettavasti loiki, vaan se kehitys on niin kuin tosi lineaarista, mutta siinä mielessä olet ihan oikeassa ja puhut kyllä täysin asiaa. Mä luon tuon kirjankin itse asiassa. Sä oot myynyt sitä hyvin, että eihän sitä tai nyt AI-kehitystä voi tapahtua, jos ei ne yksilöt kehity. Ja haluan vielä päästä Samia ääneen, niin siis tässä on niinku semmoinen niinku problematiikka, että tekoälytransformaatio on sillä lailla niinku erilainen olio, kun nämä edelliset digimuutos ja digitaaliset ja kaikki tämä isot teet, niin me ollaan niinku menty siellä yksilötason työkalu edellä, Copilot, ChatGPT, kissakuvat ja videot ja niin edelleen, kun meidän pitäisi nyt nimenomaan nostaa siihen niinku prosessitasolle tämä ja organisaation tasolle, että miten me tuotetaan niinku arvoja. Tämä flippaus on itse asiassa tosi hidasta. Siis tässä on niinku todella paljon, jos me puhutaan agentiksi yhteisö, mistä Sami on tuossa niinku monta kertaa maininnut, niin siellähän mietitään, että miten nämä niinku prosessit pystytään tekemään niinku agenttisina, puhutaan agenttifarmeista ja tämän tyyppisistä, niinku teknologia kehittyy jatkuvasti, sinne pitää niinku luoda reunaehtoja ja niin edelleen, mutta se tavallaan, että miten tällä tavalla se, kun sä puhuit siitä tietotyöstä, tuossa Yle teki hyvän jutun ihan hetki sitten siitä, että miten suomalainen yhteiskunta on muodostunut siitä, että ekaksi oltiin pelloilla, sitten oltiin teollisuudessa, sitten tehtiin palveluita, ja valtaosa työtunneista tällä hetkellä käytetään nimenomaan tietotyöhön. Siihen, että me näpytellään sitä
näppäimistöä 2 tai 8 tai jotkut jopa kuulemma 10 sormella, ja sitten liikuttelee sitä niin kuin hiirtä 8 tuntia päivässä, ja tästä pitäisi muodostua arvoa. Kun se pointti on, että kun agentit pystyy tekemään tämän saman lopulta, että se tietotyö, mitä me tehdään, ja nyt pitäisi pystyä kuvittelemaan se tulevaisuus, mihin me mennään. Boxin toimitusjohtaja, iso amerikkalainen yhtiö, aika isolla arvostuksella tällä hetkellä. Boxin toimitusjohtaja sanoi pari viikkoa sitten, löytyy X:stä, jos joku haluaa mennä sitä katsoa, että jos me katsotaan eteenpäin about 5 vuotta, se työ, mitä agentit tekee, 95% on semmoista, mitä ihmiset eivät ole koskaan aikaisemmin tehnyt. Ja tämä on mun mielestä niin kuin olennainen, mitä ihmiset eivät ole koskaan aikaisemmin tehnyt. Et jos me ollaan siellä, palataan taas historialuennossa 99, kuviteltiin, että mitä on SEO, nyt me puhutaan, mikä on geo, silloin me puhuttiin, että mikä on internet-selain, nyt me puhutaan siitä, että agentit tekee tuolla ostoksia, OpenAI julkaisi justiinsa, että ChatGPT:n sisälle on tullut omat niin kuin, kaupat ja kaikki tämä, luottokortit löytyy Visalta ja Mastercardilta agenteille, niin eihän me osattu kuvitella silloin, että mihin tämä niin kuin menee. Ja tämä on niin kuin isoin este tällä hetkellä, että ei osata kuvitella. Me veivataan sitä kampea, koska sitä on kiva tehdä. Mutta ne, jotka haluaa mennä sinne laiturin nokkaan, niin ne on niin kuin oikeasti päättänyt, että hei, tämä on vähän niin kuin uskon kysymys. Uskonko tulevaan aaltoon vai menenkö vaan niin kuin siinä, missä kaikki muut? Joo, ja sitten tavallaan tekoälisoidaan digitalisointiajan niin kuin mallit. Eli mäkin olen niin kuin pitkään saarannut, kun itse keksin nuorena miehenä tämmöisen 3D-mallin, että delete, delegate, do. Eli tavallaan nuorena miehenä hän saa sitten direktio-oikeuden niin vastaanottava jäsen, että se sun niin kuin kyky niin kuin sanoa ei ja olla ottamatta vastaan delegointia ja raataa ihan pirusti, niin on aika niin kuin vähän power balancea vinossa, mutta tällainen niin kuin oman elämänsä setäjohtajana, sehän pyramidi kääntyy toisinpäin, että sulla on niin kuin tavallaan hirmuinen mahdollisuus deletoida asioita, jotka ei ole merkitseviä, ja sano vaan ei, start with no, hyvä neuvotteluviisauskin. Sitten se niin kuin aika paljon valtaa delegoida, ja sitten siihen niin kuin jalostuu sitten huippukamaa, että itse omin kätösin, niin tavallaan, että miten tämä tavallaan niin kuin jo digitalisoitu malli työnjohtajan ja ihmisten välillä käännetään tekoälyaikaan, että kaikkihan noin voidaan niin kuin agentisoida. Eli tavallaan tämmöinen delete-filteri, delegate-filteri ja do-filteri, niin tavallaan niistä on ihan mielettömiä tehoja kaikista. Ja niin kuin mä mietin aika paljon siis tuommoista niin kuin vähän siis siinä mielessä digiloikkaa, eli tavallaan se niin kuin digitalisointiaihe, kun muutettiin analogisesta toiminnasta vaikka direktio-oikea ihmisten välillä sinne, että nyt tehdäänkin bittejä siirrellään, niin tavallaan, että miten sä tavallaan sen interaktion ja direktion siirrät sinne niin kuin tekoälyagenttifarmeille ja muulle. Ja tähän mä niin kuin itse laitan tosi paljon paukkuja, että mä niin kuin saan kehitettyä näitä eteenpäin. Mun on pakko sanoa, että puhutte molemmat tosi fiksuja ja hyvin. Yhden miehen investointipankkihan olisi ihan tätä päivää. Siis koodauskykyinen pankkiiri, jolla on Rolodexi, niin kaikki mitä investointipankki tekee, agentit tekisi sulle, eikö vaan? Käytännössä. Joo. Eli siitäkin tulee vähän tämmöinen supermi, eli käyttäjän voimaantuminen. Mahtava juttu. Ja sitten toi, mitä Timo sanoi äsken, ja puhuit, että mitä meidän pitäisi alkaa tekemään käyttäytyy, mun mielestä siirtää tietyllä tavalla tätä evoluutiota eteenpäin, koska meillä on niin voimakkaat vastavoimat siinä niin kuin totutussa maailmassa ja olemisessa, ja monille ihmisille niin kuin digitaaliset päätelaitteet kuormittaa jo liikaa. Eli meillä ei ole niin kuin nälkää. Meillä ei ole nälkää semmoista pyrkimystä versioida maailmaa paremmaksi, eikä varsinkaan Suomea tällä hetkellä. Ehkä se on tämä yhteisö, missä mekin on mukana, tai joku muu yhteisö, että tämmöinen aika kyllä tarvii vähän semmoista niin kuin eskapistista keinotodellistusta, että jotkut nörtit menee autotalliin tai jonnekin labraan tai digitaalista tapahtumaan ja alkaa uskoon, että maailma on toisenlainen, ja sitten pikkuhiljaa se sitten sieltä tulee. Joo, ja tämmöisiähän niin kuin on. Ja siis Digitalisti oli, Agentix yhteisö on, tämä neuvottelijayhteisö on, ja mä haluan yhden esimerkin nostaa. Ja tavallaan niin kun me mietitään vaikka Suomen julkista sektoria, en tiedä minkälaisia keskusteluja ja debattia Italiassa käydään, että kuinka hyvä sote, kuinka hyvä koulutus, minkälaisia palveluita kunnat ja kaupungit tarjoaa. Mutta tämähän on niin kuin se, että meillä on niin kuin valtavan iso julkinen sektori tällä hetkellä Suomessa, ja siellä on tehty hyviä palveluita ja yhteiskunta on rakentunut siihen,
mutta jos me lähdetään niin kuin siitä mindsetistä, että esimerkiksi meillä oltiin tuolla Virpihotille ja Valtiokonttorille vaan terveisiä, että oltiin siellä miettimässä tätä yhdessä, että mitä se tarkoittaa tämmöinen agenttinen valtio. Ja nimenomaan just, että missä on se niin kuin nälkä ja tämä niin kuin tahtotila. Että jos me otetaan suomalainen niin kuin lätkänpelaaja ja se toivottavasti, että hei, SM Liiga on ihan kova juttu, mutta ne, jotka haluaa mennä NRiin, niin ne menestyy. Ja nyt meidän pitäisi ottaa niin kuin tämä mindsetti. Ja jos tätä niin mietitään, niin kyllä tuolta löytyy niitä yhteistyötahoja, jotka jo suunnittelee sitä, että miten me voidaan niin kuin pelata NRissä. Ja se tavallaan niin kuin se meidän visio on se, että oikeasti Suomi nostetaan tähän niin kuin tekoälyn aallonharjalle ja otetaan tästä niin kuin se lysti irti. Ja se on niin kuin oikeasti, se ei ole rahasta kiinni. Meillä on korvien välissä se kaikista suurin este tällä hetkellä. Ja nyt sitten jos otetaan tämä julkinen sektori, ja mä haluan tämmöisen niin kuin esimerkin tuoda tuolta maailmalta, ja täältä löytyy tämmöinen niin kuin Agentix State-raportti, ja tähän visiopaperiin kannattaa tutustua. Luukas Ilves on muun muassa siinä ollut mukana, ja hän kertoi siitä että no mitä Ukraina on tehnyt keskellä sotaa. Niitä on pakko investoida, niitä on pakko innovoida. Eihän niillä ole, niin kuin, tiedetään, nyt ollaan siinä pisteessä, tuleeko niin pakkorauha. Mutta valitettavasti sota on aina ollut innovaatista aikaa. Niin tavallaan niin kuin me ollaan Suomessa oltu tosi hyviä kriiseissä niin kuin nousemaan sieltä. Ukraina julkaisi maailman ensimmäisen agenttisen palvelun tänä syksynä keskellä tätä tilaa. Ja tavallaan nyt tämä on, niin kuin, mä haluan niin kuin nostaa esimerkkinä. Meillä on esimerkkejä. Virossa annettiin tänä syksynä oppilaille ja tietyille opettajaryhmille tekoälyt. Mitä Suomessa tehtiin? Kännykkäkielto. Perheenisänä älyttömän hyvä juttu, mutta onhan se niinku aivan eri mindsetti, että annetaanko niinku kännykkäkielto vai tämän tyyppisesti. Ja tämmöisiä niinku löytyy tämmöisiä ekosysteemejä ja ajattelijoita, ja jotka haluaa rakentaa tätä. Tesi ja investoi Nest AI:hin. Mä tähän haluaisin nostaa, eli siis sanoin, että toisaalta aikaisemmin, että tätä rahaa ei välttämättä tarvi, mutta tämä Nest AI, eli siis tätä Nokia ja Tesi, Peter Sarlinin Nest AI sijoitti 100 miljoonaa, ja Peter Sarlihan teki Silo AI:n niin kuin perusteena hyvän tilin, ja hyvä niin, ja hän on ollut myös tässä Lavabolissa sijoittajaringissä, että hän on niin kuin tavallaan mun mielestä niin kuin aidosti lähellä semmoista Suomen tech brota, ja niin kuin hyvällä mielellä, siis tämä tech bro on niin kuin sana, joka varataan niin kuin vähän tämmöiselle Peter Thiel ja Elon Musk-tyyppisille tyypeille, mutta joilla sitten saattaa olla niin kuin kymmeniä tai satoja miljardeja. Ja okei, niin kuin Peter Sarlin operoi niin kuin 10 miljoonien eurojen maailmassa, mutta Suomessa semmoisella niin kuin lompakolla on niin kuin ihan älyttömästi arvoa, jos se keskitytään tähän niin kuin AI-tekoälysurfauksen niin kuin aaloharjalle. Ja mä toivoisin, että näiltä löytyy nimenomaan tämä tavallaan uusi digitaalista aalto, eli tekoälyinnostus tarttuisi nimenomaan semmoisille ihmisille, jotka on vaikka edes sinkkumiljonäärejä, että tavallaan te saatte niin kuin ihan mielettömät tehot niin kuin nyt, ja niin kuin lähdette vetämään tätä kenttää ja nostamaan niitä, ja kyllä sillä pääomalla oikeasti on väliä, koska jos sä pelailet 10 tonneilla jotain, pistät yrityksiä pystyyn, se on täysin eri asia, jos sä lähdet 100 miljoonan liikkeelle. Kyllä, hei, mä sanon tähän väliin, mä kuuntelen teitä molempia innostuneena, ja me usein, niinku, mä oon itse puhunut myös samalla tavalla, että meidän pitäisi alkaa, ja meidän täytyy löytää tällainen, ja me niinku pusketaan kollektiivia. No nyt 25 vuotta myöhemmin, kun mä oon ollut näissä aikaisemmissa teknologia-aloissa, ja ottanut välillä vähän merivettä ja sitten odottanut, että aika on ollut kypsä, niin mä sanoisin, että nyt jos saisi toivoa, tai nyt mitä pitäisi tehdä, on se, että me tehtäisiin tämä läpikotaisen yksilökeskeisesti. Eli me alettaisiin itse asiassa merkkaan ihmisiä, jotka on innostuneet tässä tekemään. Meillä on AI-pankkiiri, meillä on AI-konsultti, meillä on AI-hallitusmies, ja me alettaisiin jakamaan vähän niin kuin Hesarin mustalaatikko näiden ihmisten tarinoita. Minkälainen on AI-kalastaja, minkälainen on AI-opettaja ja muuta, koska nyt AI on kypsimmillään käyttäjän arjessa ja kaikkialla muualla vähän sitä teiniseksiä tai vaikeita pilotteja tai ei vielä tuotantokäytössä, mutta kuluttajamaailman se voi jo muuttaa. Ja sen takia vielä toista 4. kerran tässä tämän SuperMe tietyllä tavalla ajatuksen, eli jokaisen pitäisi luoda itsestään se sellainen tekoälyllä maustettu ja kehitetty oppiva yksilö. Ja sitä kautta mä luulen, että kun me saataisiin putkimiehiä ja arkkitehtejä ja pastoreita ja eri ammattikuntia näyttämään sen oman heilonsa tekoälyn luovan ympäristön, Sami puhuu imperiumista, niin me luulet sitä kautta muut ihmiset oppis nopeammin ja paremmin, ja sitä kautta se vastustus ehkä
kokonaisissa yhteiskunnassa tai ammattiryhmissä vähenisi. Joo, ja mä tartun tähän ilman muuta. Hei, voisitko se kutsua, Ville, meidät kaikki sinne teille kylään, koska täällä Suomessa on tällä hetkellä aika harmaata, siis kelin ja tämän niin kuin ajattelupilvi on semmoinen niin kuin lonkeron värinen tällä hetkellä. Mä uskon, että Piemontessa on vähän niin kuin värikkäämpää tällä hetkellä, vaikka ollaan marraskuussa. Niin onneksi ATK on niin pitkällä, että ei tarvitse niin. matkustaa eikä pilata luontoa, vaan voidaan tavata Meet-palvelussa. No vaikka Meet-palvelussa tai mikä se on, mutta sitten mä haluaisin myös, että tähän otetaan noin niin kuin seuraava sukupolvi. Että meillä on täällä Tettiläinen mukana ja sitten kun perheenisänä miettii, että mitä maailmaa me rakennetaan niin kuin heille. Ja tavallaan kun me puhutaan siitä niin kuin ajattelutavan muutoksesta ja siitä, että mihin niin kuin investoida. Me tarvitaan näitä pankkiireita, jotka pistää sitä niin kuin taalaa siihen pöytään. Mutta sitten taas, jos ottelee näitä niin kuin uusimpia just tekoälytyökaluita, tämä on niin kuin ehkä myös isoin murros siihen aikaisempaan verrattuna, että GPT maksaa 20 € kuukaudessa. Et jos sulla on sen verran niin kuin investoida siihen ja lähteä sitä niin kuin opettelemaan, jos sä oot opiskelija, niin tiedetään, että nämä isot niin kuin talot tarjoaa niitä esimerkiksi vuosilisenssejä ilmaisiksi. Tuosta tuli jos mieleen, on niin kuin nuori kuuntelemassa, sanon sen verran vielä loppu, ala rakentaa, ala tekemään sitä vaan niin kuin seuraavaa juttua ja sitten meitä pitää vähän niin kuin tukittaa se maksaa siitä. saman verran se ChatGPTn, ei ihan kallein, vaan se plussaversio kuin Netflix. Taitaa olla lähes sentilleen. Mutta miettikää, kumpi on arvokkaampi, mutta kumpi on toivotumpi. Ehkä siinä on tämän podcastin joululla ja vinkki, että osta lapsellesi vuosilisenssi tekoäly. Tai premiolisenssi Lavaboliin tuplahinnalla vielä, niin sitten suoraan no sekin on, mutta se Lavaboli, okei, siellä on koodaaminen, mutta siis sehän on vähän semmoinen niin kuin WordPressin tappaja. No joo. Ja siis totta kai mä ymmärrän sen, että, ja myös Cloudet ja muut, että mä tiedän, mulla on kaveri, joka on ravintoloitsija, se tekee kaikki mainokset nykyään niin kuin automaattisesti. Eli sieltä lähtee niin kuin pieniä tai semmoisia valitettavasti työllistäviä kerroksia, kuten kotisivujen tekeminen ja AD-työtä ja valokuvaamista ja kaikkea, on jo hävinnyt ja häviää ihan hetkessä, koska tietenkin pizzeriaomistajat kertoo toisilleen, mitä pitää tehdä ja se oppiminen tapahtuu, mutta niillä ei vielä surffata. Ei. Se on, se on tulonsiirtoa tietyllä tavalla. Mites tämä etiikka? Halutaanko me sinne mennä tässä ollenkaan vai ollaanko se niinku taputeltu, että all-in tyyppisesti tekoäly ja sitten meillä on semmoisia haasteita kuin nuorten mielenterveys. Mä voin lausua lyhyesti siitä etiikasta. Mua vituttaa, anteeksi, jos tässä saako tästä kiroilla. Tuli jo, voitte deletoida. Mua vituttaa se, että puhutaan niin kuin inhimillistä AIsta ja kaikkea semmoista sekoilua, koska eihän ole mitään muuta kuin ihmiset, jotka käyttää sitä. Se on aina inhimillistä. Se on ihan höpö siis se, ja okei, tässä mä ymmärrän, että se on tullut siitä, että 5 vuotta puhuttiin siitä, että ottaako tekoäly vallan ja tekeekö se vääriä päätöksiä ja muuta, mutta siis tekoälyhän tekee sitä, mitä me halutaan. Sehän on ihmisten, se on aina inhimillistä. Niin, ja että me ollaan siinä pisteessä, että näitä kielimallejahan tulee niin kuin jatkuvasti. Mutta me ollaan edelleen siinä pisteessä, että ne ei opi itse vielä. Anteeksi nyt vaan. Me ollaan siinä niin kuin kynnyksellä, että löydetäänkö me kohta sellainen niin kuin itseään kehittävä, niin kuin jos muistatte Matrix-elokuvan, että siellähän pistettiin takaraivoon piuha ja sitten sieltä syntyivät kamppailulajit ja kaikki niin kuin sitten tuli ihmiskäyttäjälle ja se pystyi niin kuin kehittymään. Mutta nämä niin kuin kielimallit on edelleen, niin kuin sä sanoit, nämä on ihmisen kehittämiä ja tätä saa haastaa ja olla eri mieltä, että onko siellä sitä ajattelua ja tietoisuutta ja mitä muuta onkaan. Mutta se ajatus siitä, että tehdäänkö me nyt niin kuin eettisesti oikeita valintoja. TikTokissa pyörii näitä videoita nuorille ja mä en tiedä, oletteko tekin siellä, mutta niin kuin erityisesti se, että kuinka paljon vettä käyttää joku. No ollaanko me niinku käyttämättä sitten kännykkää tai just matkustetaanko, mitkä on ne meidän niinku eettiset valinnat, jos meillä on niinku nuoriso, joka voi Suomessa huonosti ja tämä sekaisin chatti esimerkiksi hyvänä esimerkkinä. Se miksi mä sanoin tuosta vähän rajusti on se, että jos me aloitetaan niinku eettisistä kysymyksistä, niin me ei ikinä edes koiteta sitä. Niin. Koska me jäädään niinku jauhaa jotain sellaista, mikä vie huomion siitä itse asiassa, koska kyllä kaikille, mun neuvo tietyllä tavalla, tämän jakson kuuntelijoilla kaikilla, on tärkein asia, että altista itsesi. Sun pitää altistaa itsesi ja ikään kuin vaatia itseltäsi sitä uusiutumista sillä tavalla, että sä kokeilet asioita, opit asioita itsellesi kiinnostavassa ympäristössä. Joo. Siitä alkaa sitten niin kuin vuorovaikutus ja kehitys ja oppiminen, ja Sami on tietenkin ihan loistava esimerkki, kehutaan nyt podcastin pitäjää siitä, että sä tuot tänne vibe-koodaamista ja teet itse ja sekoitat tietyllä tavalla pankkiiria ja mediamokulin ja vibe-koodaajan tai AI-asiantuntijan uraa, ja semmoista tarvitaan.
No niin, kiitoksia Timo Savolainen ja Ville Tolvanen. Ja nyt kun tässä on tätä retro-esineistöä, tekisi mieli mennä päästään hassuja modemia ääniä ja puhumaan Commodore 64 ja muusta, mistä kaikki lähti liikkeelle, mutta ehkä kuitenkin tehdään, että mennään tuonne sisäpiirin puolelle ja aloitetaan täysin vastuuton spekulointi, eli mihin tämä nyt sitten loppujen lopuksi menee tämä tekoäly. Eli heitetään toi surfilauta-ajattelua ja mennään suoraan kuuraketilla tulevaisuuteen, tai ehkä käytetään jotain poimua ja jotain, minne tämä nyt meneekään. Ehkä me olemme Elon Muskin simulaatiossa, kuka tietää. Sisäpiirissä nähdään ja spekuloidaan erittäin rankasti, ja kun olette tänne saakka katsonut tai kuunnellut, niin laittakaa kanava tilaukseen ja saa muuten peukuttaakin. Kiitoksia ja hyvät erot. Kiitos. Kiitos.